käyt sä paljon treffeillä? No tänä keväänä mä oon käynyt tosi paljon. Tää on tänne rakkauden kevät 2015. Johtuuko se kenties susta? En tiedä. Niin, ei tiedä. No siis, mulla on poikaystävä, niin mun tarvii No oot sä sitä ennen käynyt paljon treffeillä? jonkun verran. Pari kertaa kuukaudessa. Okei. Onks ne aina eri naisten kanssa? No tähän mennessä on ollut nyt viime aikoina, joo. No mä en tykkää sanosta. En mä kyllä käy treffeillä. Mä näen ihmisiä. Okei. Mut käyn paljon näkemässä ihmisiä. Okei, miten sä kuvailisit näitä sun näkemisiä, että mikä on sun niinku huonoin näkeminen, eli treffit? Ai mikä on huonoin? Niin, huonoin kokemus. No kerran mulla oli sellainen treffikokemus, että se oli tosi semmoinen fiini, puoliksi italialainen poika semmoinen, ja se vei mut niinku syömään sushia, ja mä en ollut vielä koskaan syönyt sushia silloin, ja sitten mä luulin, että se menee tosi hyvin, ja mä kerroin mun tyhmiä juttuja, ja sitten jossain vaiheessa sanoi mulle, että sulla on niinku riisiä tuossa sun poskella, niin mä olin niinku, mä en tiennyt, että sushi pitää syödä silleen, että sä laitat sen suuhun kerrallaan. Mä yritin purasta ne aina silleen puoliksi. Niin sit sitä riisiä oli mun poskella ja no, siitä jäi vähän traumat. Ei nyt ole ikinä ollut oikeastaan mitään niin kuin tosi pahoja. Kerran oli vähän semmoinen jännä hetki, että heti ensimmäisellä treffeillä tuli jotain tosi, niin kuin kaikki mahdollinen tuli kerrottua sieltä suunnasta tänne, niin se oli vähän outoa, mutta ei ole mitään oikeasti huonoa ollut. Mä en kommentoi. Niin, en kommentoi. Eli aika järkyttäviä treffejä on siis ollut No huonoin treffikokemus. Varmaan sellainen, missä ei ole niinku treffikumppani tullut paikalle, niin se nyt on ollut varmaan niinku huonoin. Yksi poika tuli mulla kylään ja vartin sitä, sit kun se oli istunut alas, se sanoi, että jos se jatkaa se elämään sillä tavalla, kun se elää nyt, niin se tuhoutuu. Ja sitten se väitti vetävänsä LSDtä siinä paikan päällä. Se on ehdottomasti mun pohjanoteeraus. Okei, mikä on ollut sun paras treffikokemus sitten? No varmaan se aika paha heitit. Mä pyysin yhtä poikaa sokkotreffeille mun kanssa siellä, että se oli tehnyt mulle valokuvia kerran jossain kaupassa ja sitten mä ajoin trukkiin sinä kesänä, kirjoitin trukin sen lastauslistan taakse, että hei, et sä olet aika kiva olla, nyt haluatko lähteä kahville. Sitten mä veisin sen töihin, sitten se vastasi mulle, että okei, riskejä pitää ottaa. Sitten meillä oli 6 tunnin treffit, pelattiin muun muassa minigolfia ja juotiin terassilla siideriä ja se oli sellainen kuuma kesäpäivä. Ruokaa. Joo, ruoka on kyllä hyvä. Eli syöminen on niinku hyvä treffi. Okei. Joo. Okei. Ei kannata pitää naista nälässä. No ekstraa, ne kahvipauvat. Mutta siis aina seurasta se lähtee, mitä parempi seuraa, sitä paremmat treffit. Se vei mut sellaiseen tivolilaitteeseen ja se sanoi mulle, että nyt kun mä maksan sulle tän, niin saat koko illan mun. Ja no se oli, en mä tiedä, onko se oli hyvä treffi, mutta oli se vähän outo ehkä. No joo, ehkä tää oli huono kokemus itse asiassa. Ei helvetti, en mä osaa. Eli mä maksan sulle euron tässä laitteesta ja mä saan sut koko illaksi sillä. Ei se kyllä noin voi mennä, mutta silloin se varmaan meni niin.